Moikka! Tervetuloa Iisalmen seurakunnan YouTube-kanavalle. Meidän kanava on ihan tuore ja uusi tällä hetkellä, joten laita se tilaukseen, niin saat sitten ilmoitukset, kun meidän kanavalle julkaistaan sisältöä. Luvassa olisi videoita, live-striimiä Jumalan palveluksista mahdollisesti ja ehkä jotain muuta kivaa. Laitahan siis kanava tilaukseen ja rupeepa tykkäilemään sitten meidän videoita. Toivottavasti viihdyt meidän Iisalmen seurakunnan seurassa. Moikka!